Mitä on asiakaspalvelu? Asiakaspalvelua voidaan kuvata niin sanottuna aineettomana toimintatapana, jossa asiakas ja asiakaspalvelija kohtaavat toisensa. Hyvä asiakaspalvelu on siis vuorovaikutusta asiakkaan kanssa, jossa asiakkaan yksilölliset ominaisuudet otetaan huomioon sekä vastataan asiakkaan tarpeisiin. Asiakaspalvelun vuorovaikutustilanteet voivat tapahtua monin eri tavoin. Esimerkiksi kasvotusten, puhelimitse, erilaisten digitaalisten kanavien avulla kuten sähköposti tai sosiaalinen media. Vuorovaikutuksen on kaikissa kohtaamisissa oltava selkeää, vältä siis vahvojen murteiden sekä ammattitermien käyttöä. Asiakaspalvelussa lähtökohtana on tuntea organisaation palvelut ja toiminnot. Tämä auttaa tarjoamaan asiakkaalle asiantuntevaa ja hyvää asiakaspalvelua. Tietämys auttaa asiakaspalvelijaa ohjaamaan asiakkaita oikeaan suuntaan, tarjoamaan vaihtoehtoisia ratkaisuja ja auttamaan heitä valitsemaan parhaiten heidän tarpeisiinsa sopivan vaihtoehdon. Asiakaspalvelu on keskeisessä osassa hyvän asiakaskokemuksen luomisessa.